No niin, moro moro taas kaikille sinne ruutuinen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja tervetuloa jälleen kerran Outer Wilds Echoes of the IDLC:n pariin. Hyvää progressia, saatiin viimeksi tehtyä yksi käytännössä niistä kolmesta mysteeripaikasta siellä varjomaailmassa, tai voidaanko me nyt sanoa, että simulaatiomaailmassa on tehty, eli vielä kaksi jäljellä. Ja toinen niistä saadaan varmaan tehtyä täällä. Ja tää oli, muistan varmaan ulkoa, että miten täällä tehtiin se. Ei tarvi etsiä mitään riiliä, koska tää ja sitten se seurautui. Ensimmäinen niistä oli kaikista semmonen kryptisiä, ehkä vaikein keksiä. Mutta tää ei ollut mikään, tää oli aika semmonen yksiselitteinen juttu. Toki mulla on olettamukseni, että täälläkin tullaan törmäämään pöllökansalaisiin. Mä luulen, että ne encounterit tosiaan niiden pöllöjen kanssa on sijoitettu tänne näihin hommiin. Mä luulen, että tässä aletaan lähestyä pikkuhiljaa niinku ehkä endgameä. Niin ne on sijoitettu nää pöllöjen encounterit on sijoitettu tänne tänne loppupuolelle. Joo, meillä on tässä mä nyt laitan timeri itselleni päälle ihan vaan huvivuoksi, että tietää mikä homma. Näistä mä mietin, koska sen ensimmäisen mestan ne pöllöt katoaa sitten, kun tulee se vedenpaisumus, mutta mä en näistä, koska tämä torni, mistä mä tänne tulin, niin kyllä kaatuu jossain vaiheessa, mutta mä en oo ihan niin kuin varma, että koska, no toki mä nyt itekin tulin sieltä kautta, niin tää on vähän kurja siinä mielessä, että sit kun se torni kaatuu, niin sitten minä herään ihan yhtä lailla. Mun pitää ehkä painaa mieleeni tämä paikka jotenkin, koska täältäkin, jos täältä sammuu valot, niin miten mä löydän enää yhtään mitenkä mihinkään. Eli tuonne mun pitää päästä. Tuo on se mun niinku kaiketi se loppu ns niinku kohde. Ja minne mä pääsen, mistä mä pääsen sinne, täältä mä pääsen tänne mihin mä oon menossa. Kun mä en oo ihan varma, miten mä tonne pääsen. Jostain muualta kautta se oli. Ja mulla on fiilis, että sitten kun mä täällä on käynyt, mä oletan, että mä sammutan täältä kaikkialta valot tai jotain. Mitä mä täällä teen, mä en oo ihan varma. Elikkä nyt kun mä mennään tästä tällä eteenpäin, niin se pitäisi ilmestyä tonne oikealle jotain. Niinku tässä, eikö se ole tässä, jos se tuolla? Siellä, onko siellä käsi? No niin. Yes, okei. Nyt päästään hissillä ylös. Okei. Mitäs meille täällä on? Eihän täällä nyt ole jo pöllöjengi. Täällä saadaan itsellemme kynttilät. Joo, tästä mä varmaan sammutan valot koko mestasta tyyliin. Mä nyt haluan ennen kuin mä teen mitään tyhmää, niin tsekkaan mihin mä täältä pääsen. Vai täältä ei pääse mihinkään, tää on vaan tämmönen paikka. Pääsenkö mä tyyli tuohon käteen teleporttaa? Se varmaan on se play, mikä tässä pitää tehdä. Mut okei. Ollaanko me valmiita? Hoh, me ollaan valmiita. Valot pois! Mikä helvetti se oli? Tuleeko pöllöt hisseillä? Mä haluun nähdä valot. Häh? Kyllä nää pöllöillä ei pitänyt valot olla päällä, jos... Nyt en kyllä tiedä mikä homma. Okei, mutta missä se käsi on? Siellä. Okei. Okay. Ah, sillä ei oo valoa päällä! Hei! Fuck, man! Sillä ei oo valoa päällä. Ei perse. Pakko mennä tänne, tää on niinku... Mutta emme täältä pääse mihinkään. Ei tää nyt on reilu, jos mun ei pidä valoja päällä ollenkaan.
Me pois. Joo. Ehkä mä pääsen täältä jallittaa sitä. Mutta tää on ihan epistä, jos niillä on koko ajan valo päällä. Ei tässä nyt oo mitään järkeä. Tai siis anteeksi, tässä on mitään järkeä, jos niillä ei oo valoja päällä missään vaiheessa, koska en mä silloin voi niitä nähdä. Ja silloin mä väkisinkin jään niille kiinni. Ei tässä nyt on mitään järkeä, ihan epistä. Hissi tuo alas. Ei saakeli, okei, tähän sitten pitää olla. Tähän on joku toinen. Toinen ratkaisu tähän on pakko olla. Koska eihän nämä katoa siinä silloin, kun ne valot... Ei vaan se vedenpaisumus tulee. Vai katoaako? Wait, eihän täällä ollut pöllö. Ei, mä näin omiani. Mutta mä nekin tähän niitä pöllöjä, siis tämähän on ihan perseestä. Oi, siellä alla oli pöllö. Pöllö. Mun pitää legit memorizea nää kaikki paikat, ettei mikään pöllöt mua pääse yllättämään. Voi persettä, on kyllä ihan kamalaa. Pahoittelen, että mä oon hiljaa, mutta mä haluan kuunnella, että kuuleks mä pöllöjä ääntä tai jotain. Se oli tää hissi, mikä meidän täytyy ottaa alas. Jos täällä meillä on pöllö vastassa, niin mua harmittaa suuresti. Ei ainakaan saman tien oo. Tää oli okei, tää on ihan perses, tää on ihan tätä pas. Pöllö. Spotted pöllö. Mites mä sitä pöllöä huijaisin? Missä se on? Se on jossain tuolla. Pitäis mun kiertää ympäri sen sille jotenkin tosi MLG-sti. Hei, tuu tänne. Paskapää. Hei. Mun pitää huijaa se nyt jotenkin tänne toiselle puolelle. Et nää mua. Älä sano, että täällä on pöllö vastas, koska sit mua harmittaa tosi paljon. Okei. Ei. Onks täällä pöllöä? Eihän täällä enää ketään. Please. Oh, for the love of God. Eihän täällä oo ketään. Ei täällä. Eihän täällä oo oikeesti enää ketään. Please. Pitääks mun täällä jallittaa vielä jotain? Pöllö. No voi vittu, et pitää! Anteeks kun kiroilin, ei ollut tarkoitus sanoa pahasti. Mä menen tänne alas. No hei! Onks täällä niitä usea? Täällä on kaksi tyyliin niitä. Mihin mun pitää mennä? Ei juman kekka.
Tuliks mä nyt niinku... Ei, perseen suti. Oi ei. Ne on mua vastassa tuolla, ne on niin mua vastassa, että... Fuck. Okei, mun pitää huijaa teitä jotenkin tosi siististi nyt. Mitäs mä sen teen? Sä tuut niin kovaa, että... Okei. Menkää pois. Menkää pois. Menkää vaan pois. Okei, vesi. Please kadotkaa olevaisuudesta. Ei. My fucking god, ja nyt tää rämisee ja rymisee, mutta tää ei kaadu vielä. Oh. Ei, saakeli. Miten tonkohan voi päästä läpi? Tuo ei vaan hirveetä. Ihan perseestä, ihan paskaa. Onko mulla aikaa? Kyllä mulla on vielä aikaa ennen kuin luppi menee, ennen kuin luppi... Joo. Mutta nämä sankarit täällä vielä hengittää ja pihisee ja pohisee vielä ihan hyvin, eikä ole mitään hätää. Ei, Helsinki. Hoho! No joo, mutta nyt on taas tää keissi edessä. Täällä on kaksi semmoista pöllöä mua vastassa. Tai yksi vaan, koska nyt mun pitää tai täällä oli vaan yksi, joka mun pitää jallittaa. Ja se ei ollut mitenkään mahdoton täski. Se ei ollut mahdoton täski, ei. Mut se, että koska tää torni, jossain kohti tää torni menee uppeluksiin kans. Mutta ehkä tässä samalla mä testaan, että milloin se tapahtuu. Et milloin tää torni menee Okei, missä tää, se on täällä jossain se pöllö. Mun pitää huijata sitä. Hei pöllö, siellä. Okei, mites mä sua huijaan? Et näe mua. Et näe mua. Et näe mua. Okei, mä oon taas kohta aika positiivinen, että mä oon päässyt siltä karkuun. Okei, mutta... Seuraavaksi on taas nää sankarit täällä. Pitäis mun päästä tonne tyyliin. Mä mietin mihin mun pitää täällä niinku päästä. Mikä on se play? Mikä on se play? Mä näen sarvet tossa. Entäs mä koitan vaan tästä vähän Hail Mary eteenpäin? Pääsikö mä tästä eteenpäin? Ei. En ollut minä. Ei. Tää on aivan kamalaa. Etkö enää mitään? Se on ihan tossa vieressä. Ei, mä tipuin tänne alas. Perse. Thank you.
Did I do it? I did it. Get the fuck out of here. Oh. Jestas. Jestas. Okei. Huhhuh. Mun pitää saada täällä varmaan bisnekset aika nopea loppuun, koska musta tuntuu, että luuppi on kyllä aika loppumetreillä. Poltettu. Kyllä, kaadet. Sitten tää pistetään tonne. Skadam, saadaanko me käyttöömme jotain archiveja? Eikö mä oon täällä? Mä oon täällä! Kyllä. Mä ehkä tunnistan jotenkin, missä päin mä oon. Please, riilejä jotain mulle. Okei, meillä on 3 käytettävissä. Kyllä. Meillä on 3. No niin, koitetaan katsoa tässä lyhyessä ajassa, mitä meillä on, niin koitetaan katsoa kaikki 3. Skadam! Mitä täällä näkyy? Se kertoo Eye of the Universesta. Tässäkin me ollaan nähty tässä tyyliin osa. Ne skannaa sen. Ja sitten ne näkee, että siitä se tuhoaa kaikki. Ja tappaa kaikki. Ja kasvaa ruohoa. Okei, tuo oli se varmaan asia, mitä me ei aiemmin nähty. Mitä ne nyt tekee? Wait. Tätä mä en oo nähny aiemmin. Ne rakentaa jonku värkin, jonka on määrä. Sen on määrä Eye of the Universe niinku. Wait, sen on määrä. Ne on rakentamassa laitetta tai rakensi laitteen. Ne on rakentanut laitteen tai ne on yrittänyt rakentaa semmosen laitteen, millä ne saisi jotenkin se Eye of the Universen eristettyä tai jotenkin niinku. Ja sitten ne katoaa jotenkin maagisesti. Okei. Selvä. Sitten meillä on tässä. Okei, meillä on aikaa tosi vähän. Oi perse. Musta tuntuu, että mä en ehdi kattoo näitä kaikkia täällä, mikä mua harmittaa kyllähän jumalattomasti, koska tänne pitää tulla sitten uudestaan. Ja tässä on taas joku glitchi in the Matrix. Ne nukkuu. Ja herätys tulee. Niin aivot signalaa, että se herää. Jos ei oo aivoja, niin ei voi herätä. Tämä siis meinaa varmaan sitä, että kun ne on kuollut, nuo toiset, niin sen takia ne ei koskaan täältä herää tai lähde tyyliin, koska niillä ei ole aivoja, mitkä ottais mitään signaalia vastaan. Ymmärtääkseni. Okei, mulla on aika niinku legit ihan loppu. Kohta käy hassusti ja täältä lähetään mäkeen. Ja sit vielä viimeinen riili, jos saatais katottu, niin se olisi tosi siistii. Aivot ja okei, ne testaa jotain. Mitä ne testaa? Ne menee joku tämmönen suojakenno, kenttä. Ja ne mittaa jotain aivojen toimintaa. Ja sitten laittaa joku tosi vanhan ja kuoli se. Okei, tuo on kuollut. Mutta niin ne voi elää täällä maailmassa ikuisesti. Se on se niiden niinku juttu tässä. Ne pystyy elää täällä ikuisesti, okei. That's the thing. Mut mitä tästä mä hyödyn? Mitä mä tästä saan niinku. Mitä mä tästä voin ottaa irti itselleni? Tää avaa tosi paljon sitä niinku. Mitä ne tekee täällä ja miksi ne tekee täällä. Mutta se ei auta mua avaa mitään lukkoja kyllä toistaiseksi. Okei. Tosi mielenkiintoista, joo. Nyt on varmaan. Mulla näyttää sitä luuppia olisi kestänyt niinku. Eiku hetkinen. Niinku näyttää, että luuppia olisi kestänyt legit 23 minsaa. Mikä homma? Miksi mä en oo vielä niinku. Ehkä mä teen tästä taktisen kysmanuuverin. Mä herään täältä. Onks mun äänet mennyt? Aamu.
My bad, mulla oli äänet kadonnut. Kulkeeko tuolla unessa niinku aika hitaammin, koska mun kellon mukaan kyllä luuppi olisi pitänyt mennä jo. Vai kuinka pitkä se luuppi olikaan? Hello? No? Anyhow, se oli siinä. Mulla on mitään kärrykaan, kun mä oon kuvannut. ei mitään tietoa. Mä luulen, että mä voisin tähän jaksoon vielä käydä siellä vikassa paikassa koittamassa. Se voisi olla se juttu. Mäpä resettaan loopia hommaa ihteni jotenkin tuonne, joten umtsika bum. Noniin, tättärää täällä ollaan ja nyt meillä on varmaan sit niinku näistä ainakin viimeinen koitos edessä. Ei varmaan lopullinen viimeinen koitos tuskinpa, mutta näistä kolmesta mysteeristä. Ja mulla on mun epäilykseni, että tämä tulee olemaan näistä kaikista kolmesta vaikein. Koska mä tajusin, että missä se meidän viimeinen salainen sisäänkäynti on, niin se on tässä juurikin tässä kartanossa. Tai mikä onkaan. Ja jos tuolla mun pitää mennä pöllöjä karkuun. Ja siis tuon Close Quarters tommonen Saamarin kauhukartano. Ja joka nurkan takana voi olla pöllö. Niin kyllä tää voi olla aika raffi. Tää voi olla aika vaikee. Joten ei varmaan tuu mennä ekalla, tuskin tokalla, tuskin kolmannellakaan. Ja katsotaan, jos se ei sitten mene, niin sit mun täytyy oikeesti alkaa opettelee ulkoa, missä ne kaikki pöllöt, missä ne liikkuu ja mitkä patternit niilläkin täytyy olla. Eikö hetkinen? Mun piti mennä nyt yläkertaan. Se oli se juttu, että mun piti mennä sitä näkymätöntä siltaa pitkin. Mihin mä vahingossa jo itteni vahingossa löysin. Niin pitää mennä sitä näkymätöntä siltaa ja sitten sieltä mä voin sammuttaa nämä valot. Elikkä tästä näin. Kyllä. Okei, snadisti jännittää. Nyt tästä mä saan valot pois. Ja siellä nyt pöllöt. Tuo on pöllöjen huuto. Okei, tästä mä pääsin ylös, mutta mennä täältä toista kautta, täältä ihme salareitti kautta. Hohojaa, okei. Siinä se nyt haaste meitä odottaa. Mä käyn jännäkusel BRB. Noniin. Se on sitten menoa. Pöllöjä varmasti joka paikassa. Mä nyt suurin piirtein mä muistan, että mikä se on se reitti, mitä täytyy mennä. Mutta se ei tarkoita, että tää tulisi olla jollain tavalla helppoa. Hohoi, okei, nyt ollaan sitten valmiita. Kaikki valmiina jumpscareihin. Koska niitä varmasti tulee olemaan. Eka juttu, mikä meidän täytyy tehdä, on, että me mennään tänne, missä on tää käsi. Just näin. Okei, onks täällä pöllöi? Tää näyttää semmoset mestat, että täällä on pöllöi. Tää näyttää siltä, että täällä on pöllöi. Pöllöt. Siellä. Mun täytyy varmaan jallittaa se silleen, että mä tuun pyörihän tätä kiveä ympäri. Kun näkis, missä silta on. Okei. Me päästiin toistaiseksi ton ohi. Mut se ei varmaan jää meille ainoaksi.
Okei. Täällä on ihan tasan rutosti pöllöi. Siellä. Okei, se on spotannut meidät. What the fuck? Ei, älä oo siinä. Oh fuck. Äkki. Täällä on käsihuone. Okei. Onko täällä? Täällä ei oo pöllöi. Täällähän ei oo pöllöi. Eihän. Tää on pöllö free zone, am I right? Tää on pöllö free. Please oo pöllö free. Näyttäis olevan pöllö free. Ja siellä on meillä sellainen reitti auki. Huomasko joku mut? Wow! Okei, tässä on silta. Huuua! Menikö se ekalla? Okei, please älä jatku enää. Please älä ei oo enää pöllöi. Okei, tuleeks kikkaaks musa sisään? Jäs, yes, se oli, se meni ekalla! Holy shit! Oh my god! Voi herranjestas. Siellä olisi meille tota... Onko tuo... No ei siellä kumminkaan mitään oo, miksi mä yrittäisin mennä sinne turhaa... Turha vaiva. Hou, okei, no tähän laitetaan tuo. Taas meillä on projektori auki ja me päästään tänne. Ja täällä on meille... Kaksi slideshowta. Okei, nyt meillä ei kai ole mikään kiire, että... Voidaan katsoa ihan rauhassa nää. Hou, okei. Tää näyttää meille artifaktista jotain. Nää kahtelee ja sitten tulee oppitunnille. Niin ja nyt, joo, nyt niitä harmittaa tosi paljon, kun ne, niiden oma kotipaikka on mennyttä. Ja nyt näkyy tää juttu, mikä me missattiin viimeksi. Tää näiden, täällä on jo näillä joku kone tässä. Nyt ne rakentaa ton simulaatiomaailman. Ja sitten ne kaikki menee tonne, pistää silmät kiinni ja... Menee sinne niiden kotimaailmaan ikuisiksi ajoiksi. Kyllä. Tää oli joo. Tämä periaatteessa meillä niinku on jo silleen tiedossa, mutta tuo nyt vaan käytännössä varmistaa olemassa olevan tiedon. Sieltä saadaan yksi vielä. Ja mitä? Tää paljastaa meille taas jonkun glitchin Matrixissa tai joku error reportti. Okei. Kävelee pöllöihminen. Ja se luo sitä simulaatiota jatkuvasti. Okei, eli jos jättää sen artifaktin vaan maahan ja lähtee kävelemään, niin sit se ei rakenna sitä. Se rakentaa sitä simulaatiota pelkästään tän artifaktin niinku alueelle jotenkin. Pelit, jos mietin tämän artifaktin tähän, niin lakkaako tää simulaatio vaan olemassa, jos mä... Wow! Holy shit! Mitä helvettiä? Vähän siistii, okei. Okay. Mut hetkinen, mä en varmaan tällä nyt näe mitään. Mä en pysty tätä avaa tai lukee. Jos se tieto on poistettu, mutta... Wow, okei! Okay. No tää on aika moista! Tää on aika siistii! Mä pääsin periaatteessa...
täällä menemään, miten mä niinku, mua niinku, vähän niinku huvittaa vaan. Ha! Okei! Mä oon glitchi Matrixissa, jos mä teen näin. Voiko tän tässä jättää vaan maahan täällä? Sen voi jättää vaan maahan. Mä voin tehdä noin missä tahansa. No tää avaa vähän vaikka mitä uusia mahdollisuuksia. Okei! No no mä nyt pyörähän täällä kumminkin. Mutta se ei varmaan mulle paljasta mitään uutta, koska se on vaan palannut. Kyllä. Joten täällä paikalla ei ole meille varmaan mitään tarjottavaa, mä luulen, joten se on varmaan taas herätys time. Okei. Joo, no mäpä hyppään tonne veteen ja ai, otan sit vähän damgaa aikaa, mut sit mennään uimaan. Okei. Onkohan meillä nyt avaimet sit niinku... Mä kuinka pitkälle me nyt... Periaatteessa meillä nyt on kaikki vähän niinku mitä me voidaan tietää. Kaiketi. Eli... Miten me saadaan se vauhti auki? Mä pääsen glitchinä sinne yhteen. Tai sinne... Mietin, pitääkö mun niinku mennä sinä sillä klitsata sillä tavalla niiden paikkojen välillä. Niinku... Että tätä pitää testata, mutta kaikki on nyt wide open taas vaihteeks. Ja seuraava jakso alkaa varmaan, jos mä pääsen oikeesti kunnolla eteenpäin, niin saattaa olla, että alkaa olla aika viimeisiä juttuja. Mutta joo, kiitti kaikille, kun olette taas mukana. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Mikä ikinä sinne ei näkää, milloin ikinä se tuleekaan. Se on sitten. Näkemisiin.